Nyt menkää pihalle. Ei! Kyllä menette, muuten ette saa tabletteihin yhtä aikaa ja tabletit lähtee viikoksi. Joo. Aina pitää mennä pihalle. Mut hei, mä keksin miten voitais mennä. Mennään taas sinne heppatallille. Tulkaa nyt. Tulkaa. Mennään. Tuossa toi talli nyt on. Hei Nonna, voitko mennä kysyä tai ei mennä, kun kuitenkin me saa sitten jotain sanomista. Eikö joo, mä haluan mennä. No, oot sä nyt niinku ihan 100% varma? No todellakin. Mennään. 5 minuutin kuluttua. Ei se ole ollut ketään. No ei se haittaa, lähdetään nyt vaan kotia. Ei, kun siellä tulee Farppina ja kohta joku. No joo. No, otetaan sit vaikka joku 5 minuuttia tässä vielä. Joo. Vihdoin. Hei, anteeksi. Saako näitä hevosia mennä rapsuttamaan? No, kyllä niitä saa mennä katsomaan. Mutta nyt ei rapsuta, koska... No niin, ei nyt rapsuteta. Joo. Sanokohan se ei. Tulkaa niin me mennään, kun se sanoo, että me sinne saa mennä katsomaan, ei saa rapsuttaa. Yes. Näkee joku ratsastaja tuolla toisella talolla tai tuolla joku 5 metrin päässä, että ei nyt toisella talolla, mutta tuossa kentällä joku näkee ratsastaja pitää vähän meteliä, niin älkää häiriköity siitä sitten, että kun siellä joku ratsastaja se pitää ääntä. Moi, että kun ne on söpöjää. Oi! Olkaa vähän hiljempaa, ei saa huutaa, koska muuten hevoset voi vähän säikähtää. Joo, me ollaan hiljempaa. No niin, nyt on muuttopäivä, niin tekin voisitte nyt lähteä, kun ettei hevoset säikähä, kun niin, ja mä alan ratsastamaan täältä tonne Jyväskylään asti. No niin, mennään. Ja tulla vähän saattaa teitä. Hei, Ellu! Oh. Lautaan nyt! Ja hirveää! Ja tää video oli tässä, mutta muistakaa, täällä ei oikeesti sitten ketään sattunut. Ja niitä Kyllä oikeesti... vähän sattu käteen. No niin, muakin. Ei täällä ketään ei sattunut. Ai niin, ei mua sattunut yhtään. Ei Niin, muakaan. mutta täällä tulee varmaan se pikku loppushow tässä vielä siitä. Ja muistakaa sitten, että me ollaan muuten akrobaattia, niin meitä ei satu mikään. Varsinkin kun me on täällä lumessa, mutta me aletaan tekemään lumienkeleitä. On lumienkeliä valmiita. No niin, nasta lautaan. Okei, joo. Mikä tää video on ollut tässä eteen, että joo, mutta muistakaa nyt tilata kanavaa ja silleen joo. No eihän tää video ollut tässä. Mehän mennään vielä ratsastamaan salaa. Varustetaan varsinkin matala kun on lumimies. Nyt, oikeesti. Ei, mitä vitsiä täällä tapahtuu? Kun meillä annettiin lupa ratsastaa täällä, kun se joka lähti äsken Jyväskylään säätö meidän luvan. No mäpä soitan sille. Oh. Nasta lautaan! Moikka! Oliko teillä tytöillä lupaa alkaa ratsastamaan täällä tallilla, vaikka sä et edes oo täällä? Tää? Siis en mä antanut kyllä mitään lupaa. Ratsastaako ne ilmaisiksi siellä? No luultavasti täällä joku ilmaiseksi ne varmaan täällä ratsastaa, mutta ihan sama. Eikä tää video ole tässä. Moikka!